Antin kanssa lähdetään uudelle reissulle. No se on hyvä, minä en ole päässyt vielä alkuun. No niin. Mennäänkö? Yhdessä. Mennään yhdessä. Taas katsomaan. Kysyit viimeksi, mikä ihme minua oikein vetää takaisin Poriin. Kyllä minä tiedän, mitä sinä ajattelet minun syyksi tarjoaa. Pallot lakkapäät rantamaan, lyövät soidessa tuulen, meren äärelle katsomaan, jääden äänesi kuulen. Niin kuin kylmän viiman toivat Tuon verranhan sinä Porista tiedät. Sen mitä muutkin. Mutta minulle tämä kaupunki on jotain enemmän. Ehkä senkin takia, että on kierrellyt niin monissa paikoissa. No eri nokku. Kyllä tämäkin tulee tuommoista kuin tulee. Oliko siinä se merkki täällä? Ei oo kummarilla. Joo, ei mitään enää. 22 markkaa, aivan ei niin tehty. Oli jalohi edellisen vuonna. Seiso aika kauan siinä. Hyviä nahkia, että tämän parempia ei tehdäkään laittaa. Tämä maku on ihan mahdoton. Kossu vähän sekkaani tuo. Kyllä viitsi taas menneen. Minä synnyin Viikkarissa, ihan keskustassa. Meidän pihassa kasvoi tuomi. Se tuoksui keväisin. Naapurilla oli omenapuita. mieleeni tuo. Lapsuuteni muistat lämpöiset nuo. Kaiken yhä näen niin kuin eilen ollut ois. Päivä jolloin lähdin mä pois. Taakse jäivät niityt, pellot ja haat. Järvi jossa ui. Äiti oli töissä puuvillotehtaalla. Lapsena sitä sanottiin. Sateet alkoi, kun pumpuliflikat pääsi kesälomaan. Me käytiin silloin Kirjurissa uimassa. Äidin suku asui Toijoella. Mummu pisti joka kerta pesemään ainakin yhden maton. Tuffa taas. Se ei koskaan pakottanut mihinkään. Kysy vaan, mitä jos lähdettäis huomenna aamulla paatiin?
Pappa oli mainio tyyppi. Se funteeras paljon, mutta puhui vähän. Älä hermostu. En minä lapsuuden muistoissani elä. Piha oli aivan mahdottoman huonossa kunnossa. Ilmeisesti siellä on asunut helkkarimaalauma kakaroit. Ne on kaivannut kaikki kukkapenkit ja kaikki. Mitään kunnon istutuksia. Eikä se ukku luvannut yhtään pudottaa siitä hinnasta. Ei tippaa. Niin ja sitten me käytiin mikä tuo Pihlavas yhtä katsomassa. Se ukku lupasi heti ainakin 30 000 pudottaa siitä hinnasta. Musta oli aivan uskomatonta. Ei se toinen luvannut mitään. Mä oon aivan varma, että se talous on jotain vikaista, vaikka se lupasi heti suoraan. Mutta ajattele yhtä asiaa. Asumisen hintaa. Muistatko viime talvelta Erkin? Sen huoltomiehen. Helsingistä myytiin yksiö. Täältä saatiin samalla hinnalla oikein lukaali. Ja vielä jäi autoonkin rahat. Meidän vanhempamme ovat koko ikänsä maksaneet asuntoja ja käyttäneet siihen parhaan osan elämästä. Ja huolet laulain näin poistaisin. Niin kullalleni minä laulaisin. Ja huolet laulain näin poistaisin. Jos voisin laulaa. Minä en aio toista kertaa talon eteen elää. 1 kerta Rajan kanssa riittää. Kyllä maar, sanoi isä aina. Isä paiski koko ikänsä 2 vuoroa Ruusenleeville. Nyt katolla lukee Raumarepo. Aikoinaan kaikki sukulaiset oli jossain isoista töissä. Mitä niitä vielä on? Outokumpu, oluttehdas, Vuorikemia. Pumpulitehdas, jota ei oikeastaan enää ole. Kyllä minä arvaan, mitä sinä vastaat. Työttömyys. Paljon pahemmalta se minusta tuntuu. Sama, minkä on nähnyt muuallakin. Pieni kaupunki kansainvälistyvän talouden kuristusotteessa. Ero Raijasta. Minun rakennemuutokseni. Tapasin toissapäivänä sattumalta Repan, sen piruviulun vinguttajan kouluajoilta. Se on elänyt koko ajan täällä. En tiedä, olenko saanut maailmalta yhtään sen enempää kuin Repa. Yrittäjiksi on moni vanhoista kavereista ruvennut. Paljon on ajat 70-luvulta muuttuneet. Nyt on yrittäminen kaupungin isille kaikki kaikessa.
Tahkoloidun Syväsatamalta kaupunginjohto odottaa paljon. Tahkoluodon Syväsatamahan onkin rakennettu maailmanlaajuista hiilenhankintaa silmällä pitäen ja varustettu Suomen oloissa. Olisin minä aikoinani voinut valita toisinkin. Nythän täälläkin koulutetaan insinöörejä. Tai sitten uskaltaa niin kuin sinä. Ruveta tekemään käsillä. Ryhtyä taiteilijaksi.